Huomenta. Ollaan tässä sininen paskapaikassa. Ja kuten mä sanoin, sininen paska on loppunut. Sitä ei tässä huushollissa enää vedetä, vaikka ei huushollissa tällä hetkellä ollakaan. Mut koska perkele on paha mieli, niin aina täytyy jotain olla, mistä on riippuvainen, niin se on vaihtunut sitten keskivaikeeseen ja kokis terroriippuvuuteen. On se vaikeeta olla ihminen.